No niin, tervetuloa mukaan Massika 61 pelivideoiden pariin, ja tänään on 23. päivä tammikuuta, ja minulla on vapaa päivä, enkä julkaise yhtään videota. Tänään on videoiden kuvauspäivä, ja nyt seuraavaksi Green Hell pelistä vihreä. No niin, kyllä kaikki tietää. 13. tammikuuta pelattu edellisen kerran, eli viime vuonna. Siis 13. tammikuuta, mitä tämä tarkoittaa, kun nyt se on täyttä. 13. tammikuuta, mutta en mä tämän nyt ole pelannut tätä kyllä. Miksihän siinä on 13. tammikuuta? Ai niin, mähän muistan, se meni vahingossa ja se peli käynnistyi itsestään. Mä en ollut tulos tänne, mä joudun alkuvalikkoon, niin se varmaan oli se päivä. Todellisuudessa olen viime vuonna pelannut edellisen kerran. Mutta nyt mennään seuraavaksi tähän peliin oikeasti. Green Hellin neljänteen osaan ja video numerolla 2143. Ja se nainen olisi alkuasukkaiden vankina, ja mehän ei sitten naisesta päästi ihan eroon muijasta, kun joutui alkuasukkaiden vangiksi. Ei ole jaksettu käydä pelastamassa sitä naista sieltä jostain, mistä lie alkuasukaskylästä, vaan. Joo. Meillä pitäisi olla semmoinen helpompi versio, missä ei niitä vihollaisia niin paljon, mutta tää on joku. No niin, mistä me päästään? Loariin. Mennään sitä Loarista varmaan. Täällä on meidän survila turistitutoriaali. Tääkö meillä on ollut? Tää se varmaan on, kun ei tää muuta ole. Siitä jatketaan, missä oltiin. Tää se täytyy olla. Ei tässä muutakaan ollut. Ollaanko me turisteina nyt täällä? Mä en tiedä. Kai se tää on. Kai se nyt vielä on täällä. Pysynyt. Joo, katsotaan mitä tässä tehdään. Tunnin video suunnilleen ja pitkästä aikaa tää on aina siirtynyt tää Green Hellin aloittaminen. Tekeminen viime vuonna piti jo joulukuussa tehdä muistaakseni tätä, mutta se aina siirtyy. Aika on tullut nyt sitten tänään tehdä tätä. Tähän on tullut päivityksiä, että niin kuin kaikki moniin peliin on tullut päivityksiä näihin uudemmista peleistä ja ominaisuuksia parantunut tässä. Tuossa on vähän hankala mennä siltaa yli, kun tuossa on tuommoinen keskikohta puuttuu kävellä. Pitäisi mennä köydestä kiinni pitemmälle. Loppuistuhan olisi aika helppo korjaa, kun tuohon laitetaan semmoisia poikkipuita vaikka noihin köysien väliin. Jaha. Tämä julkaisupäivä siirtyy, sen piti siirtää, siis olla huomenna perjantaina, mutta siirsin sen sunnuntaille. Joten huomenna perjantaina ei tämä video julkaista näillä näkymillä, vaan sunnuntaina sitten. Jos ei tänään mitään. Ei kaikkia videoita tehdä, niin saa sitten huomenna tehdä loput videoista. Huomisen aikana kuvata. Tässä on tänään 5 OPS-videota ja sitten täältä Windows 10 ja sitten vielä yksi video tuolta Windows 7 kautta. Jaha, joku me ollaan täällä. Aha, me ollaan täällä. Miksi mä olen tässä? Missä se mun mökki on? Mitä ihmettä? Kai mä olen tässä, että tää on se sama paikka vielä. Mitä ihmettä?
Niin tämä on sama paikka. Mitä ihmettä tapahtunut? Täällä on villiä. Tästä on joku... Tää on alkuasukkaiskylä vai? Mitä täällä on tapahtunut mun pelissäni? What? Mitä mun maailmalla on tapahtunut? Mikä tämä on? Mikä mun teili on? Vai? Mikä tämä on? Ihmeellistä. No en mä tiedä kannattaako näitä nyt. Ai kuussa. Mutta miksi missä on mun kyläni? Tässä on joku leiri. Mitä ihmettä tähän kylään? Mikä tämä on? Luulittavat... Mitä tää toisessa suunnassa? Mitä tää toisessa suunnassa sit on? Tuo on joku villi siellä, pahkasikan näköinen. En ymmärrä. Missä minun kyläni on? Se paikka, missä mä olin aikaisemmin. Täältä oli kylmät väreet. Mä luulin, että mä joudun siihen samaan paikkaan. Luodista mä painoin ja... Mä joudun tämmöseen. Tuossa on joku vesistä. Mihin mä joudun? Miksi mä tonne jouduin? Vai olinko mä jossain kuljeksimassa aikani kuluksi? Minä... Saataanko tästä leiristä lähteä mihinkään? Onko tää mitään muuta tavaraa? Onks heille pistää apua? Ei. No mulla on tää tämmöset tavarat. Miks mulla ennestään on mitään ollut? Onhan mulla tavaroita tää vaikka mitä. Mihin mä laitan sen? Kyllä mä varmaan olen tässä ollut, koska ei muuten noita tavaroita olisi. No nyt. Mennään tällä. No mä ihmetän vaan, miksi mä täällä olen. Mistä mä oon tullut? Mennään tonne päin. Ajattelin vaan, mistä ihmeestä mä oon tullut tänne. Mennään nyt tänne sitten ohkuun. En tiedä, tässä on tämmönen leiri. Eikä mulla, en mä tämmöset leiris ollut. Vaan kun mun leiri muuttunut. Saan juosta täällä. Mä löysin itseäni tuolta keskellä metsää ja... Tässä on vaan mappuja. Ei. Oho.
Missähän mä voisin olla? No ihan sama, mun telkka on hävinnyt. Tää on muuttunut täällä. Miksi mä olin täällä? Mä olin kuljeksin täällä tietysti ja mä... Tai sitten ne on muuttunut tää peli. Tää on kai samanlainen. Se tyttökin oli kai ollut. Tässä on joku... Tai mikä AK-asukas kylä. Tässä oli niinku rakennettu jotain tämmöstä. Tää kuulee varmaan nälkää tää kohta. Pysinkö tonne päin? Välitä vaikka löytäis takaisinkaan. Voisi vaan löytää takaisin sinne mun alkuperäiseen leiriin. Kyllä synkkä paikka. Ja täällä. Ja sama. Ole, kukaan siitä ei mennyt tuonne. Siellä se teottakin jo. Onko sitten enää tässä pelissäkin? Huhhuh. En tiedä. Kadottanut leirin. Se vanha leiri oli paljon mukavampi, se teltta, hui hui. En tiedä missä olen. Tää on nyt. Tää varmaan tulee nälkä lopulta. Pikkujaksat kerää. Uusi leiri. En tiedä. Mm.
Mä oon joku tämmöses ihme paikassa, mä pääs tee. Mistä mä tähänkin tuli? Tää nyt toppaa ton pois. Ahaa, toppaa siis tolle puolelle. Mä oon täällä jossain ylhäällä, mennään tätä pitkin. Mä oon ihan sama missä ollaan. Katsotaan nyt tää kävellään ympärillä. Mä löytää se. Hiiriä täällä on. Täällä ei pitäis nyt olla petoja. Tai sitten mä oon ihan eri paikassa. Tää löytää sitä mun vanhaa leiriä. Mä eksyin siitä viimeksi. Ai, toi se paikka. En niinku tiedä yhtään missä olen, mutta on se nyt niin väliä. Alkaa peli alusta sitten, jos loppuu voima. Hukkasin sen äskisen kiveilin jo. Mikä paikka, missähän mun... Ei näy mitään. Täällä on. Tää on niinku tuli kaikki on ihan tuntematont ja... Kuinka sattukin ole hyvä säkä löytää tämmönen reitti. Tiedä missä se leiri, mun vanha leiripaikka. Onko sit enää ollenkaan tässä pelissä? Jotain. Vedän näitä juoksee. Huhhuh. Kuljen. Iso alue on.
eksytys älymetsää. Tämmöistä se on, kun tänne eksyy. Ylös näkee. Suoraan sanottuna en tiedä missä. Jos olisi ollut se leiri siellä, mutta sitä mä en enää tiedä missä sekään paikkaa, missä äsken oli. Onko se päivitetty se leiri sitten, ettei olekaan enää telttaa olemassa. Missä mun telttaa mä pitäisikö? Tää peli alkaa ihan alusta seuraava kerran pelaa. Tätä B-sarja tähän laittaa. Siltä vaan pääsee katsomaan, onko se leiri. Let you noi. Vaan tehtiin selvä. Mitäs tehtiin? Ruokaa. Mä kyllä tiedän, niin kuin sanottu, en tiedä mistään missä olen. Uaa, me syödään sut. Missä on? Pääseekö tässä mäkeen ylös tänne? Paistaa se yönä. Se olisi tappunut. Mä oon jo hukkannut sen alkuperäisen leirin ja sitten mä oon sulautumaan korkealla. Tässä menee joku tie tonne. Se on vielä kyvemmäksi. Se on joku kartta varmaan. Se on joku polku. Kattokaa. Mikä täällä on? Täällä on tavaraa. What? Öljy. Jotain purkkeja. Niin mä tulin. Täällä on jotain tavaraa tässä. Tyhjä kanista. Ihme juttu. Täällä on tapahtunut. Täällä on kun ajoneuvo kaatunut tonne. Putonne rapakkoon. Joku ajellut täällä. Onko se tosta tullut vai onko se tullut veden mukana tuo ajoneuvo tuohon? Kummallista. Onko se tuossa sieltä? Onko se tuossa joku tiemaa?
Tässä on joku silta. Tässä. Pettänyt tässä. Onko tässä joku silta olevina, että on mennyt yrittäneet yritystä? En määrä. Se on joku ajoneuvo kuitenkin. Joku tuin tähän. Noinpa löysin kaikkia kamaa, ruokaa löytyi sieltä. Muuta ei löydy. Minä tuota joen pohjaa pitkin. Sateen vanhoa vettä tänne tavoin. Olen alkoi se Sä menet tuon alaspäin tälle, jos tät pääsee. Rinnettä alas. Kylmät väleet syy. Tää on meri on. Pääseekö tätä pitkin rantaa asti? Valempana. Vettä, mitähän tuolla olisi? Tuolla on avonaisempaa maisemaa. Minä tästä reunaa pitkin jos... Tää on kyllä ihme peli, täytyy sanoa tääkin. Mä olen hukkannut sen paikan jo, jossa me aikaisemmin oli. Mitähän tuonne alas pääsee? Mennään tänne päin sitten. Ja tästä pääsee tänne alemmas. Vaatteli vähän siltä näytti. Tää voisi olla se, tuolla oli varmaan se alempi paikka. Mennään nyt tänne. Tää ranta. Vai joku suo? Vai joku suo tai ranta? Kaloja. Sitten tulee rokotiivi ja syö metit. Pääsee yli. Kumpi kuja. Voi vettä, ettei tuosta vettä, että ei samaan pääse yli.
kuivin jaloin aikaa pääsi. No, en tiedä. Se antaa pitkin ihmettelä, mistä... Tuli kun mä pelästän, että onko se joku rokotiivi. Mitä täällä on rokotiivi, sen tää olla. Tälle metsässä voisi olla. Mä en eksynyt sieltä, missä muut... Missä mun teltta on. Tai onko tästä mun teltta enää, vaikka oliko se mun teltta siellä. Moi, mitäs sinä? Mennään me tänne, kun ei sieltä vesistössä päässy yli. En tiedä missä päin olen. Varmaan lähdin joku kävelemään ja... Hengästynyt tää tyyppi. Mä vaan hortoilen tää missä mä. Mikäs leiri tämä on? Onko näin alkuasukas leiri ilman alkuasukkaita? Taas toinen luuranko. Jos täällä ei ole alkuasukkaat nyt, kun se mulla on tämmönen oppi. Mä nyt droppaan noin pois. En pidä tostakaan. Tuon sai matkaansa. Jaha, tämmönen reili tuli vastaan. Mennä sisään ei mahduta. Vai semmonen paikka. Mites tässä on? Mites mitään? Vai 10.31 ja 40 pääset tuottautta eteenpäin. Vai pitäisiköhän tota... Se se leiri oli. Loukkasin se. Tässä oli. Onko tää mitään... Mä en ole kiviäkseni. Oli tää mitään. Mä oon menossa. Siis oikeesti ihan sekasin tästä mihin on menossa. Vaan vahingossa löytyy tämmönen leiriä. Mä varmaan nyt alkuosukas leiriä. Pelis on. Jos ottaa sen toiminnan, missä alkuasukkaat on mukana. Eikä täällä ei ole alkuasukkaat. Tääntää yhänä. Kiipii aina vaan yöllä. Ei oo aina kun puusto tää yöllä.
Täytyy jotain. Onko sitä vielä sit paikkaa olemassa, missä mä olin alkuun? Onko se leivi kadonna? Vai missä mä hortoilen? Mä olen jossain missä. Mut apiletään nyt tuolla. Oho. Kun ei sit tiedä, onko tässä sitä leiriä enää ollenkaan. Siinä on kyllä jyrkkä pudotus. Minä ihmettelen tänne. Mikä paikka. Olen varma, jos siellä on kivi. On siinä valtava. Pääseekö tuonne toiselle puolelle jostain vai? Tuolla lentelee lintuja tuolla aina. Tuossa on nakseja löydetty. Mikä tää on? Pidoni. Kiinnittää. Pankin vessejä. Okei. Kaikenlaista kamaa olisi. Mä en tiedä missä on. Kivikin olisi. Kai se on jatkettu matkaa. Mä en jaksanut keppiä hakkaa tässä. Pääsisikö tuolta alas? Menee varmaan jalat poikki, jos tuossa hyppää. Eiks tais ollut tolku? Aatu ois ollut kai. Jukko lauta, mikä pudotus. Mitä siinä on? Ah, tonne päästään. Siinä on pieni pudotus. Siinä on pieni pudotus. Missähän me ollaan? Ei minkäänlaista harmaa taavistusta. Mennään tästä tänne puolelle. Tää on kahden tommosen luola-alueen välissä. Pääsee niinku vaihtaa aluetta. Mulla on monta kertaa vaihdettu alueita, niin sen takia... Mennään vaikka tänne. Tuolla on eri alueella. Tässä menee joku polku tänne. Näitä polkua pitkin. Tuolla on toinen tommonen, mistä pääsee taas vaihtaa aluetta. Tässä on muuten puita. Tässä on jotain puita tänne. Seurataan tätä polkua. Siinä asti kun eksytään tästä polusta. Eikö tässä joku polku tänne päin? Kaikki tiet menee johonkin. Tää menee alko tästä. What? Tultiin tämmöseen paikkaan. Mä oon putoamassa, joku juttu tässä on. Joku Ventura, joka on varmaan hajonnut. Uskaltaako täältä se vasta kuuluu rötski? Jaa, semmonen. 10.33.
11.19. Ei, tämmöisessä paikassa jouduttiin tämmöiseen paikkaan. Olisi aika yllätys, kun löytää sen telttapaikan jostain täällä. Ja tässä meillä on vanha teltta. Ollaan mennä pikkuisen hortoutus täällä. Aika löytää telttaa enää. Mutta uudelleen aloittamaan tietysti, että mikä on oikeesti siellä. Hyvä tulee. En tiedä. Mä en jaksa nää villielämäkään niin paljon. Kyllä on viime mappi. Tämmöstä siellä. Ollaan hukastut se leiri aika päivä, mikä täällä on. Ei juttu vaan. Olis tää jotain tihillä. Onks tässä joku sanonut? Mennään sitä tännemmäksi. Vähän ylemmäksi tuolta. Alhaana oikein päässy mihkään. Katsotaan, jos täältä ylhänä päästäis paremmin. Aika on eksytty ollaan tänne. Ai toi. Melkein sain sut. Mikähän tässä on ruoka? Noin. Huh?
piirit on ainoa seläinen, että on. Mitäs tuolla? Pannaan se siihen. Lähdetään vähän ylemmäksi tän kanssa käydä. Menee tästä ylämäkeen. Ei tuo alhaanakaan ollut. En tiedä missä leiri on ja se uusi leiri ei. Se vanha leiri oli. Täällä on Leguan juoksi edessä. Nyt Leguanista välitän. Huhhuh. Tää varmaan pitäisi aloittaa alusta nähdä, että mikä leiri. Ei se tietysti nainenkin ole vaan, kun tässä on nainen täällä. Tää on niinku eksynyt tänne jo ihan oikeesti. Aika toivotaan, että ei anna. Mikä on tämä tasana tässä? Huhhuh. Missä on? Missä on se paikka, missä minä olin aikaisemmin? Sitten on päivittänyt peliä. Tässä oli näitä. Tätä olisi varmaan syödä. Missä on tässä ruoka-osastoa? En tiedä. Hyvät jäisiä on, mutta tuonne ei pääse. Tuo. Sen saa kerättyä. Tämähän on oikein siellä, jos ottaa vaikeusasteen semmonen, missä on oikein kauhean petoja. Täältä tulee kaiken maailman pelot hyökkää puskista kimppuun. Pääseekö tästä läpi tonne? Pääsee jostain toiselle puolelle. Ei tiedä missä mä olen, se on. Voi, tässä ei ole ollut se paikka. Ei ole näkynyt sit naista kai näin. Tämä on niinku semmoista... Oh, mikäs tääs? Taas löydettiin leiri. Mitäs oltu? Onks tää se sama leiri, missä mä olin jo aikaisemmin? Jaa,
taidan lopettaa tähän kohtaan. Se oli tämmösen leirin, niin tähän on varmaan hyvä lopettaa tää episodi. En tiedä, pitäisikö tää aloittaa tää peli alusta, kun tää on päivittynyt tää peli, niin en tiedä. Joo. Suuri vaala, 6,2 kilometriä, onko tässä sama peli enää, missä mä pelasin aikaisemmin? En tiedä. Mennään kuittiin tästä. Ja nyt päästiin tänne. Continue. Olisiko mun pitää äsken pelata tuosta Continuista ensimmäinen päivä? Jos tää onkin kuule, että tää ei olekaan se sama peli enää. Täällä moodit, customit, tuossa on leveleit, pelaako tommosia. Tuolla on saniteetti, oppi, hosti, triple. Tuossa on sitten tommonen. Saniti on. Green hell. Turistimoodissa on kaikki offina. Mikähän tää on tää? Turistimoodissa siinä oli toi. En tiedä. Toi on varmaan vaikea noista. Nutes repetioni. Mikä tämä on? Ei, se on taas toi sama. Mä otan ton. Turistin alusta. Mulla ei varmaan ole sitä enää sitä. Missä mä olin, tai sitten se peli on muuttunut niin paljon. Tää ei olekaan sama peli enää, mitä mä pelasin alkuun. Testataan vielä, että mitä tää näyttää. Alusta, tässä on vielä vähän aikaa. 26 minuuttia. Eikö mä pääse enää? Nyt se laitetaan tähän uusi peli, katsotaan. Onko tää sama paikka, joudunko mä samaa paikkaa sinne? Aloituspaikka, onko tää aloituspaikka vaihtunut, ettei se oo enää se semmonen asunto, vaan mä oon jossain tämmöisessä uudessa paikassa sitten. Katsotaan mihin mä joudun. Äskenen keivä. Mitä ihmettä? Tämmöisessä paikassa mä olin äskenkin. Ei.
kummallista. Joutuisit aina eri paikkaa vai mihinkä? Tuossa on joku vesistö tuossa alhaana. Niin mä jouduin. En mä oo siellä enää. Mitä ihmettä tapahtuu? Mä otan laitoon latauksen uudelleen. Mä luulen, että mä pääsen sinne samaan paikkaan, missä äsken oli siinä, missä mä hukkasin sen kylänne. Ei tää oo se sama paikka. Missä mä nyt olen? Kiiriä täällä on. Testataan. Ei oo mitään tavaroita enää. Ihan on tyhjiä tavaroista. Ei oo mitään, ei ole. No joo, en tiedä. No mitä vaan, missä se on se... Ei jaa, se uhkaa semmoinen. Missä se on se? Se paikka, missä mä äsken olin. Mä oon tämmöisessä rannassa jossain. Jos se alku on tämmönen, että joutuu aloittamaan tämmöisestä rannalta. Mä just äskenkin olin tämmöisen rannalla. Ja mä leiristä tiedä mitään, missä se on. Se on sitten, kaikki tavarat meni. No, meni miten meni. Laitan tän pois, tän pelin. No tuli katsottu, onneksi meni eri lataukseen, niin ei se niin haittaa. Anna pois, eikö tää ole tästä video? Grenhellistä tällä kertaa. Aika näyttää. Pitää tutkia vähän asiaa, onko tää peli jotenkin muuttunut. Kun ei se tuntunut yhtään samalta. Joten Grenhellin nelososa oli tää joka tapauksessa. Video numero 2143 ja Massikka 61 liittää nyt seurastajan näkemiin.